Ikkikin kattoo sun striimiä. Ikkikin kattoo sun striimiä. Kuka? Venäse. Kuka on Venäse? Venäse piii. No nyt tuli äskiperse tuli. Marki B, vittu. No niin, kesti. Se oli varmaan vetää vähän lihapullia. Osaaks vaihtaa puol? Perkele, idiotti. Mä näen vittu sitä täällä. No ihan vittu sama. Puoli omoa. No niin. I'm coming, mate. I'm just watching. Oi, his one shot, mate. All this fucking... Sun fani on liian, oi vittu. Pääkin. Vittu meni... Ei, niin on psykadeli. Mitä vittu se bännätti? Ai. Psykadeli on... Nyt vähän skarppi. Psyko siis. Se on bännit. Psykodi. Ai, häviö tuli, sori pojat. No Niin niin. se Ekamappi. Striimi offline, et ne ei huomaa. Tappa. Aika helppo ekamappi. Terveys pelaa. Ei niin. Pelaa okei. Oho! Niillä oli 100 pingi meidän servulla. Mennään sinne B:lle. Mä menen makaa vittu joulukuusen alle. Tukaa veteen. Mä mennä vetää. Se on tuo B takana one shot. Edestä tuli. Nice. Tulee keskeltä. Mä kuulin Mä naatti. en pääse minnekään. Puski pommille. Oh, chill. Vittu noobi. 2-2. Siinä pommilla voi olla joku sitten. Mä veikkaankin. Mä uskon täällä vielä vähän aikaa. Nice, meni niin. Hieno. 2v1. Tää on midis. Midis. Sai mut. Tää kattoo vielä sinne. Tuu haasta vittu noobi. Sieltä meni. Mä tein vittu hyvä. Easy. Ja Assu pelaus, niin. Taidat olla tämän videopelin paras pelaaja. Ei vittu. Tuo Reddi voi hostaa. Meillä kaikilla on hyvä konni. Mitä Reddy voi... Mitäs? Mulla Hostaa ärsäykte, sun mulla 4 ärsää. pakkia. Mä käytän. Media. Meiks mä B:lle tuolla Mitä ärsää? Mä en näe mitään täällä. Heti Joo, stuningilla mä tuun tänne. Yksi on täällä. Se on hillois. Pysy elossa. Onks teikä B:llä? Varo. Taka B jo. 2 on vedessä. Ei vittu, Marky B kattoo. Deni. Oi. Viimeinen siellä Marky B respawn perällä. Marky B respawn perällä. Puski B:lle. Vittu. En osunut. Se sinne kattoo. Tuu haasta! Vittu sä oot huono. Hieno. Vittu hieno Deni. Vittu heidät tuipissi veljestä. Kärsee, me mene se veteen. Joo. Räjähtiikö se suoraan se kello sinne veden veteen vai? päällä. Kato! Ei mi. Ai jaa, okei. Oli. Hyvä pelaus Deni. Let's go. Tervet. Ei on B:lle vai? Juu, mä menen uimaan. 200 score, niin vittu mä saan lightning strike. Astun ees. Nää vedis mitään. Pois vittu. Hieno, Sai hieno. pommilla. Chill. Onko pommilla joku? Omata henkeä. Nää pelaa Takana vittu. tai vedessä. On vedes. Hieno. Mä näyttää mitään. Hienoa. 2 vielä. Mä näen vedes mitään. Midis, mä saan pari puolia. Ei vittu kato. Mitä puolella? En saa. Ei vittu, sai mukki. Perkele. Midis oli yksi. Saiko joku se? Ei.
Otti 3 burstia, lähti vittu. Mistä tää juna tulee? En mä tiedä, se on kello. Yksi oli B:n takaa ja sit toinen oli midis. 2v2. Mennä vaan läpi. Vittu, fuck that, mä menen Se uimaan. on sieltä takana varmaan jo. Se on raiteilla. Nice. Nice. 2v1. Hieno. Mä lähden näitä takarespaa. Menikö se midis meidän respa, sano kaikki? Mä länin sua päin, Deni. Mä en tiedä. Ei me lähellä. Nice. Joo, vaan bombassa siinä. Lähti midipäin kai. Sun vasemmalla. Prima. Ei nyt täältä tuu mitä vittu. Ei oo. Pika. Let's go! Omo! Hieno one bombi. Nice try, Margibbi. Nice try. Nice try, bitch. Switching operation ready point. Jano, let's go. Mä katson B:tä taas. Mä menen joulukuusen sisään. Eikö vittu, mä menen muskuotteeksi tee. Mä one oli sen päällä. B takaa. Ihan kuuses, midis. Asa autti, mä sanon, Jan. täällä on pommi down. Joo. Mulla on leluvauto. Es. Sitten naattee tänne päälle. Vittu toi vaan pompas mut. Midis. Näettekö te meidän puolella aata? BDs tuli. Mä oon ihan paskana. Meni B:lle, se B-pommilla yksi lähtee ehkä keskellä. Se on itse respalla. Sain sen. B-pommilla Älkää kuolla, älä kuolla. B-pommi Mä en one pois, shot. one shot. B-pommi one shot. Meidän respas. Lähtii sinne pikkutaloon sinne keskelle. Täällä on vieläkin pommi alla, hei. Ai tuohon meni. Joo, tohon meni. Vittu sä oot huono Moose. Hienoa. 2-1, Se meidän respa, 2-1. Deni. Midi. Raite. 1v1. Tulet täältä. Ei. Se oli raiteissa. Varo vasemmalle, et tule selkää. Kätärseet. Se on mä halunkin tehdä. Mennään ihan taakse. Snipa. Se on siis Sainin toisella puolella. Se roteittaa. Out. Finish this. Bomb is on. GG. Let's go! Mä voit. Ei tää on mappivoitto, tässä on 6 roundia vittu. Joo, mut siis ne käytti sit psykodeilta Tää ja sama se voittaa. käyttää. Mä tapoin Se on 3 bännetty. roundilla, haistakaa vittu. Juu. OBM sanoo, että se ei oo bännätty. Ei muuten, Ei vittu, mä Se mun Tefusta mielestä. pojoi. Mulla on 100 XP:n päässä Lightning Strike. Nice. Pelaa vaan. Joo, tää on kiva videopeli. On se ihan sale, mä oon kyllä kattanut. Vittua. Vittu. Aika legitti tää botti juttu. Aik vittu leiki tulee nimi vaan päällä siinä. Ei, se ei oo bännet. Hive, Kinetic ja Reject ja Vision pukuse. Ei toi oo bännetty. No niin. Aha, no niin, sori. Vitu MB. mulkku saatana homu. Sori. Mene Se on hiisaamaan. varmaan Ei, mulla on umpis. tää minigun juttu. Joo, mulla on vittu minigani myös. Niin se juon. Mä en käytä vielä. En mä. Heitti trofi Bell. Nice. Sain Bell tyhjän. Nice. Midistä. Menen veteen. 2. Heitti stunin tänne. Ammun ton trofi. Vittu, yks meni uimaan niitten Kuoli. puolella. Mä saan Lightning Striken. Hyvä. Mä tulen enää sujakkaan. Hellstorm. Kattokaa joku midi. Mulla on midi. Mä katon. Yes, mä Varmaan katon disco puolella. tulee. Mä katon omaa respaa, mä katon. Meidän respa, let's go! Vittu Marki, mies on osunut muhun, vittu paska. 6-0 easy XP. Mulla on robotti. Mulla on... Robotti. Se jäbä, joka ampuu minigunilla. Mulla on sama, mulla on Lightning niin, ja joo. HC. Mä laitan Lightning Strikin. Switching sides. Joo, venää vähän aikaa. Mun käyttää suoraan. No käytä suoraan. Sulla on autokin. Mä laitan Lightningin kohta. The objectives. Vittu, mä tuun B:lle täällä. Mä sanon mistä ne menee. 10 sekuntia Mä päästä. menen B:lle. Alright.
Everyone jump out of some rooms too at once. Oops. Älkää kuolko mun lightningi. Ei. Kaikki alla! Ihan kaikki alla! Ihan kaikki alla. Elikkiä pisteitä tuli alle. Mä heitän RC:n. Älä niin jo vittu. Charge is set. Mä menin nyt respaan katsomaan. Tuossa kolme niitä respaa. Yksi meni joulukuuteen. Yksi on joulukuusessa. Pylvän takana. Ei sai mut. Mä sain lain Hailstormin siis. Kaksi niitä respas. Rokki katu yli ja defu. Joku defu. Rokki katu yli. Mä devu. Katu selkä. Hieno. Let's go! 6-0! Easy. 9-1! Kuka tää jäätyy? Ei mä vittu. Kuka jäätyy? Vittu hyvä rokki. Ihan Let's vittu hyvä go. rokki. Black Ops 3 OP. Niin oliks nää jotain hyvin vai? Pitäisikö mun mennä lämpöä ensi peliä? Ei vittua. Jetpackerit on jetpackereita. Vittu mä jäin Hellstormi käyttämättä. Vittu. Onks tää se Euroopan paras tiimi? Voi. Sinne meni tämä. Oi vittu. Meni tämä ylpeys. Niin. Mikä on seuraava mappi? Eva. Tää Metro on kyllä meidän paras kenttä, ei sille voi mitään. Oo ikävää. No, saa. Eli yksi vaan vittu vetää minikalilla meikä defuumasta. I'm getting decided to get friends well too. Rokki vaan tuli vittu vetää namiin laitan sinne. Tänne vaan. Ei nyt hävitä tää peli. Yeah, two Supremes one floor. Deni on täällä, ne ei ole siellä. It's fucking hot. Mä oon täällä kahden lobbis, mutta en mä tiedä mitä vittu ne tekee. Ne on multiplayer, mä oon hosti tää. Mitä vittua ne Tää täällä kuusella vittu kauhean hätä saatana. Voin mä hostaa jos käy, jos se näin käy. Vittu kun mä katsoin Lightningin, se kaikki pisteet oli siellä sisällä, mä en oo yhtään tappua silloin. Toi Lightning on vitu huono tässä. Ei Lightning vaan Hellstorm. Se on vitu Magunda. Ja siis sun pitää laittaa ne kaikki sit kun sä oot Niin, ihan lähellä se kaikki. on sama kuin BO2, että se oli vittu kopea. Ei se niin, oli se on hyvä. vittu huono mun mielestä. Tuurilla saat yhden tapon, maks 2. Mm. Tänne vaan. Markki B hosti. Niin. Skotlandia. Their team ever. Onks meidän vika hosti mappi? Almost two Supremes. They Oh. Sillä on Stronghold. oh. Aika decenti tää robottimies. No juu, se melttaa hyvää tahtia. Eikö Saifa? Tein vähän henkeä. Evakon jo. Väärä mäppi. Vittu, miksi ei voinut striimaa? Voisi ihan nähdä se ilme. Oi mate, we just got fucking riped. No. Voi vittu Steffen. Hienoa housit on Ei jumalauta, Steffi. Mä vaan seitsemän Laulijohti. ei mitään suojaa, kaikki kuolee. They've got that shit Black Ops 3 on could have slept to 4 AM. Lyöt sano mitään. Woke up at 7 fucking AM. Suka That's blue. work 10 to 4 PM. Näinkö sä tos vittu Mooses vai Imo mä juokse pislalla sisään ja ottaa dunkkoa? Joo, mä näen sen. Se on hieno. Meillä on 12-0 rekordi. On ihan decentti. Siis 12-1. Tulee hyvät expat. Niin, tulee hyvät expat. Vittu tääkin 6. Ei, väärä mappi. Ei Tuo väärä etut mappi. saatana. Pistäkää. Ei noin paineisi voi olla, jos hävi 6-0. Vittu ketmait. Evakki vieläkin Pelataan, sit lähetään GG wrong map. Just got raped so hard we can't even choose a map right. Ei vittu Seppo.
Täällä on vittu 2 minigania meidän jengissä. Jep. Ikan op. En mä respa. Haluatko lähettää sille minigalle viestiä, että... Ei vielä. Voi vittu, nyt tajus. Oi mate, I was striking so I forgot to put them up. Voitettiin 6-0, sit me skupataan toinen mappi, okei. Niin No hikin. sano, voi tehdä helposti CMRS ja Dear admin, Ei, meillä on admin. So we would win 6-0. Next map. So GG, they forfeit. Nice try, Marki B. Mä odotin oikees Marki B flankkeen, mut niitä ei tullu vaan. Ei tullu flankkeen. Mä kerran flankattiin tossa. Se oli kyllä pelin lopussa. Tai rundin lopussa. Missä se vika muuta oli tossa alla? Olis niitä vielä yksi jäljellä? Oli. Eikö? Oli jo. Pelas koodet. Ei se uskoton tulla enää sinne. Sellainen save code. Vittu se yksi sieltä peräs kuoli nopea, kun sä vedit sillä machine gunilla. No siis se melttaa ihan saatana hyvin ton machine guni. Moosemmonilla on ihan vitun kuin raimi tässä. Maakki viesti myös machine guni. Helvettiä. Vittua ne nyt tekee? Ei se älä sä että tosissaan. Laita siltä En mä restaa. jaksa vittu. Mä otan Markin Bille viestiä. Lähetä Swedish Meatball. Laitaks mä Twitterissä sillä wrong map? Laita vittu pypoo sinne Ota vasta. Eva. Helvettiä, ei tää oo Exoduksiksi. Mä nyt jaksais pelata tätä Exodusta, on muutenkin niin paskamappi. Joo. Mä laitan sulle äsken viesti. Katsotaan. Mä otan evakki piste. Sitten sanoo jotain evacuate what I can't feel any flames. Ei ole tulipaloa, ei tarvitse evakuoida. Search and destroy. Vittu Vittu nauttaa. vasaa. Ei se kato viestejä vittu. Tai Marki B. Me nyt tätä pelataan. Ei. Mä otan jengi Liivataan. vittu. Ammutaan täällä. Ei ammuta, liivatkaa lobbista. Liivaden. Ai sentäs, voi vittu. Eikö Mä se just tuileeta? Onks ne näin sama laki, että niinku... Ehkä voi olla. Noitte pitää restata lobby. Joku sanoo näille vittu suomen kielellä, että restaa lobby nigger. What the fuck is your problem? Kaikkea muuta. Ja muuta jänskää. En mä vittu jaksa. Mä oon tulossa siihen vittu samaa mäppiä tässä. En mä No sä ette restart lobby. Ai Marki Belle. Kyllä vaan. Someone give me an off skin. Joinakee. Choosing map. No niin, nyt se pisti Iväkke. Onks Iväk tää? What? Joo, se on se Mä vetämä. luulin, että se on se, missä pelas sitten Gefia meemis vastaan. No ei. Kes Tää on kurama. Aitko? Tää on kuromäppi joo. Nyt please win. Nyt ne saa nähdä mun Spider-Man skillit, että mä vedän vittu meidän respas alas seinää pitkin niitä takarespaa. Onks no näitten TCM vai Infuset? En mä tiedä. Ainakin huono. Infuset Markus B. Markus B on kennis. Tai eka peli kuten Sepor, ei ole lämpöä. No lämpö, no win.
Vois lähettää sille läpällä viestiä, että did we get bots instead of players ja kysymysmerkillä. No niin, Denni. Kuitenkin hävitä vielä nää 2 euroa moppia. Ei vitus, mitä vittu jäpä. Ei vitus Ei hävitä. Toivottavasti tuo annihilaattorista naamaa. Mä menen Bepon. Menen suoraan midistä läpi. Mä tykkään mapista, kun mä voin käyttää XR tässä kupissa. Seppo. Juoksen midistä. Luikin Sepolla ainut 3 par. Jalkako. Seppo, mä tuun sunkaan vetää pulujahtiin. Let's go. Mä menen tästä midistä se on. Te kaikki 3 mette vittu. Se on pulukausi. Pulukausi. Ei mitään menee alle. Uusi päälle täällä 2 B:llä sittenkin. Ei se on se respawn. Vittu sä oot paska. Homo, ottu tänne päin. Vittu. Spider Pig. Spider Pig. Miten tää ois mahdollista? Missä oli? Laita mun ARn käyttöön. Ei, väärä. Audis clueless. Spider Pig. Spider Pig. Spider Pig. 4. Spider Pig. Melkein. Melkein. Nice try bro. En ois sponge. Vittu mikä tää veli Ben ei. Mitä vittu? Mäkin voitin Kotsampsit eilen. Switching operation ready point. Ottakaa pommi, mihin me mennään? Alle varmaan. Neutralize the objective. Mä teen kepposet Mark Bille. Yksi tulee tähän lasille. 3 on alla. Mitä vittu? 3 BL siis. What? Ei oo yks alla. Niin vittu, siinä ylhäällä. Hyppäs vete. Mä saan se. Ei vittu tuu alas. Vittu Seppo pelassa. Katso, Priema midi. Mulkku ei voi ottaa sitä kiinni, yksi niitten respassa. Vittu tää on kamot siis niitten respassa. Ja yksi on tuolla A-pommilla. Mä oon kuollut. Nää ihan makas joku. Hyppääkö se alas? We lost that in Minä? Niin. go again. Ei, mä menin se tippuu alas. Niin mäkin. Mä en valehtele, jos mä haluan, että tää lagaa mulla vähän. Tää pomppaa tää pingiäkin paljon. Tai 3 baaria. 3 pingiä, okei. 3 pingiä vittu, 3 baaria vittu. Juu, tää pomppii Vittu ois 4-3 kotti vai. aina, vittu. Mä katon Aata täältä takaa AR. Protect the objective. Ei mitään häviö 6-0 ekamo vielä. Vittu. Ei, mä tipuin alas. Voi jumalauta. Tuo ikkuna ei mennyt rikki. 1 B:llä. Ujumpe. Täällä 2. Tippa vapaus. Tippa. Pääsin pois. Me menen Joo, respasta. Pääsin pois. No toi kattoo selkää toi riili aina vittu. Seinä. Miten ne menee? Pelle. Pell. B:llä. Ai vittu. En mä jaksa. Vittua. 1v2. Tiski takaa. Vittu se lakaa. Oh, nice work. Tunneli. Älkö? Voi kiertää. Selkeä. Me meidän respa. Mä uskon se on sieltä takana Aarenkaan. Ei se tää. Tää helvettiä! Tää helvettiä! Vittu Sonnin lauma. Go again. Mä ei voi edes käydä. Pulssit! Pulssit! Ketä mun noista pitäis ampua? Helvetti! Markimi kyllä kuulee vaan yhteen bustiin vieläkin. Positiivista. Helvetti. Välitään B:lle. Ei hyvä mitään 6-0 vittu. Destroy the objective. Ei. Ii. Me voitetaan vikamappi meidän hosteeksi vaan. Mä voitetaan Otetaan tää. tää Hostile HCXD in your Joku AO. juttiin. auto tulossa. Sain auto. Mä sain Se on flankin. flankannut. Flänkki. Mä oon valo. Ammu se. Yes. Tos. On P ylhäällä. Hyvä 2v3. Missä? P ylhäällä. Löyhän. On vieläkin siellä. Tuu. Oi vittu mä muun. Missä? Missä ylhäällä? Ylhäällä vieläkin ylhäällä.
Mä en kuole sille. Ootte joku tulee selkään, mä lupaan. Ui! Tuossa tiput alas. Vittu! Eiku! Jani, mitä sä nyt vittu teet? Siis Tini, miten Mä vittu otin sä pommi, teet? sit mä vaan tipuin sieltä. Ollaan paineita tosiaan, samaa mieltä. Oi liian. Vittu mä... No. Äikin. Samaa mieltä. Siinä oli vittu joku ihme sieltä, mä en huomannut. XP pommista. Tuolla yhdellä on vittu 3 ukkoa. Markibia. Mä vittu tipuin johonkin vittu... Mä huomannut, että siinä on joku ihme sieltä, käs on Älä mappi. nyt taiteelle vittu. Hän piti voittaa tää roundin. Bomb deactivated. Quit feeling sorry. Ollaan kohta taktiikalla nuke. More work to do. Kappa. Mä menen samaan kuin eka map toisinpäin. 5. Ootte vetänyt 3 suisäiden yhtään tässä papista nyt. Kun saatana. No mä tipuin vaikka sun törmäsin ihan jätkään, mutta se tapon samalla kuin... Switching operation point. Tuus okei, mulla on kyllä se 1v1 vaikka ne heikit hyppi silmille. Mä menen nopeeta. Jeesu, mihin sä menet? Mä voin kattoo midi tästä. Mä rappusin. Mä tänne B-rappusin. Ai sä oot tossa. Yksi on täällä ylhäällä. Vittu mikä tää 4 ukkoa tulee mun naama eteen. Laita psykoosi, mä oon kuollut. Mikä vitun psykoosi, saatana? Joo, keskellä 2. Tuollakin tulee yksi. Ei tällä kertaa Keskellä kuulu. toinenkin. Keskellä kenttää tulee vittu 3 ja juoksaa. Mulla tuli vittu iski psykoosilla silmään. Kyllä mä oli vaan psykoosi. No siinä vaan juokse 3 vittu haamu eteen. Ammun kaikki, ei tuu markeilta. Kus 006, let's go. Ready point. Vittu. Tää mappi on kyllä next level XT. Minä teen tämän. Pommikin lentää respä, kun Denni hyppää alas. Siis no, kulu jatkuu. Kuka on pushannut? Yksi on päässä. Toinen oli siinä gradeista. Aina. On menossa B-llä. Täällä on trofisysteemi B alhaalla. Ikkuna menee ykki. Se on B ylhäällä. Meillä on yksi, näki mut. Mä sain B ylhäällä. Täällä on toinenkin B-llä lähellä. Näs. Hyvä. Yksi vielä. 3v1. Mulla on tää- Tulee BL. Mistä? Mä menen yllä. Mä menen aalle. Tulkaa aalle mun kanssa. Mä länin A. Sopikaa. Pyydänkö mä tän ulko-osan tästä? Mä länin... Vittu, tulkaa nyt tänne. Mä länin meidän Tulos respa. koko ajan. Jos se lähti B-lle siis. Mä sain ton minigun, niin mä en käytä sitä. Tulee, mä kuolen apua. Ala. Lasipaska. Nice. Let's go. Hyvä. Tää nyt comeback. Blyat. Suka bly. Kill Steven! Ei se mitään tehdä vuoden comeback tänään näin. Se on syyrä. Tuu Markin Ville, saatana. Switching operation. Markin B, saatana. Ei vittu. Vittu jos iske psykoos. Voiks joku preema mun vitu kattoo tossa, et ne ei tuu portais selkää? Täs vielä. BL. Joo, Mä katson sitä alhaalta. ei mä katon täältä, mun vitu Mä menen ylhäällä. Mä voin tätä mun minigunin kun saatana. Tuu ylös se poiki. One shot, Jenny, ota se on ihan one shot. Vas Mate, täällä. mate, it's 29 too. How is that even possible with a fucking AK? Ylhäällä. Mene sitten aalle, eiku B-llä. Nyt respas mä. One shot, tiskin takaa Nobel. Siellä on tiskin takaa, Markki. Sain täältä. Joo, mä oon ihan passa. Se on sen tiskin takan roggi. Katolla oli myös, siinä se makas tiskin takaa. Väniä Free paskaa. fire. Toppi. 2v1. Hieno. Toppi boostas. Mä tiedän, se tuli vaan boostia. meni takas respect tuli midistä. Katu midi. Yeri is joining the counter Yep. terrorist. One shotti. Defu vaan. Takas midi.
Se kuulee tän. Ei se kuule. Let's go. Hyvä pelos. Come on! Taas pitää Tämä on kyllä pelausta mäskyyttä. Yksi ei ampu mua 100 vuotta aiemmin ja mä silti sain sen tuolta respasta. Nice try, Musman, nice try. No niin. 3 vielä. Let's go. Mä menen nopea sinne keskelle. Overcharge. Mä en halua mennä alle, kun se on kuolema. Alku. Ai vittu, mikä prone pakke. Ei mitään keskellä. On B-rappu siellä. Nice. Sain yhden täältä. Mä rakennan vähän. Joku boostas tässä oikealla. Yksi on alla, se näki mut. Mites mä dippaan? Mä oon tuneis. Joo, mulla on tää, jos tulee hakea. Mut on nähty, what? Pommilla lähti pois. Sillä oli tactical maski päällä. Yritänkö me veelle vai? No mitä vittu, tuossa oli joku vihollinen. Hyppäs ylös, vittu. Täällä boostettaa ihan alla. Say hello to my little friend. Jee, mä lähten rushiin. Bomb acquired. Mulla on tässä kyttä. Siitä on kolme. Boosta, veitä vaan. Vittu. Se oli siinä talossa. Ai ai ai. Stronghold, se on decent. Jaa, se on hyvä. Me ollaan pelattu tätä tappia kerran kai. Tää on meidän Tää toka on ihan kerta, paska eikö se? muutenkin, kun tässä ei oikein voi tehdä mitään. Tää on niin paljon kämppispotteja, kun tää on tämmönen vittu reipestikki-tiivi. Deni, tuliko Icebarrake naamalle? Tuli Ice Blitz vielä päällä. Tuli Ice Blitz päälle, kun tipuit 3 kertaa mapista. Kuisuu ohjaan kädestä. Ei tule teleport block. Teleblokki iski 5 minaa, viddu. Vittu toi mappi on huono. Kyllähän mapin pikki tämäkin saatana. Siis legit mulla ei ollut yhtäkään aju, missä vitus nää tulee. Mä päin tonne Aan selkään viime roundilla, mutta sit se Nigga Ei, näki, me vasta. kun se on velho. Vittu, pitäisikö pistää heitäkin ei, psyko. Hullu. Mitä vitu psykooseja saatana, vittu se on. Vittu 4 ukkoa tulee vaan naama eteen, mä oon mun 3 ghostia, vittu sit se vika vaan vetää mut jaa. Kom B, planter B. Tulkaa muun. Onks tää se viddu? Muuten rukki, voidaan tehdä silleen, muistuks sun pushatti talon sisään? Sitä garagea. Joo. Niin mä boostan nopea siihen hetuglitchiin. Joo, mutta joo, okei. FUC 7.5, Silent Battery, Enable. V-Round Timeri 5, Explosive Delay, Disabled, Friendly Fire päälle. Shane lähti mulle viestiä Read can't connect change host. Kun minä haistan bullshittia. Niin minäkin. Change host, Oliks meillä tää eka? Oliks tää eka host? Yllättäen kaikki tuli tänne. Vittu niillä vähän kusitaan niitten suunnitelma. Ei enää voi. Se oli tos justi. Oli. Ne on täällä nyt kaikki. Mulla ei näy. Ja, no vittu. Reedy oli tossa, se leftas. Mä se viestin luolla, he just was here. Ekkäs Mitä posta, tapahtuu? nää ei pääse muuhun. Tänne vaan.
No se vittu se oli täällä näin se leftas. Ihan samaa. Mennään Jessu hosti. Mä voin ostaa myös, No, haluatko se Deni jos haluatte. No ihan sama mulle. Vai pitäisikö Seppo pistää? Täällä on yksi. En mä jaksa mennä ostaa. Niin, mutta ne kaikki... No, Ei niin oo. okay. Ei niin oo, Kenen? täällä on yksi. Sulla? Okei, mä tuon. Joo, mulla. Miten vittua? Mitä muut kuin third personi? Se vittu Battlecaster pois. Onks muuta vielä? Rokki. Oliko jotain muuta Battlecaster third personi Friendly Fire? Ne säännöt kun mä en... Mä jaksa. Martin B. Martin Bryseland. Eikö se oo 6 rundia? Ei voi olla. 2 minuuttia. Tai hirveä. Sulla on 6/6. Ai niin. Taapassa. Noin nyt on. 8 päivää. Vittu mitä toi Marky B halus vaan spämmään. Homo. No niin. Varmaan haluaa päästä tänne sisään. Mulla on Black Ops. Black Jobs. Black Ops. Mä vaihtais jengi. Teppo. Oi. Laitaanko mä nyt sen 4v0? Minä tiedän, ei meillä on... Ei kun niin on... Konekin on siellä. No. Mä jaksa ostaa MLG-kaupasta krittää. Onko sulla myydä? Mä oon ostanut nää MLG-kaupassa, kun Meemis ei myynyt, joten se on sama hinta. Myy poika. Meemis myy samalla hinnalla kuin MLG-kaupassa. Ei kun mä ostin MLG-kaupasta, kun Meemis ei myynyt kredittejä. Nää on sama hintaisia. Aha, vitun kalliita siellä. On. Mutta se on all in good games and fun. Pelimään. Tag 9. Oiks toi Moosiman vai? No Let's go. mennään. Eikö se 2 minuuttia hei? Puolitoista. On se. Sii. Katsotaan. Ja vittu. Vitun kusimulkut ei voi tulla mun hostiin tyhmiä ihmisiä. En tykkää enkä arvosta. 2 minuuttia. 6. Ai niin, mun pitää vaihtaa defo ja plantti vielä. Ja sä oot. Siis sulla menee näin kauan. Plant. 7,5 defuse 7,5. Pitää mä muistan näitä. 2 minä 6. What? Peli. Miksi on noin pitkä nykyään? Mä Mä tiedän. Oli viitu läppä. Mä en tiennyt, että toi RCA, kun se tee hoveraa veden päällä. Siis ne oli vedenä sillä uimas. Mulla tulee vaan 2 totti, mä olin oho. Sit mä vaan räjähdän sitä ja tuli tuupiessa. Pinhassu. Evin hassu Evin. Aabin. Minä. Mä kattoo B-pommia. Mä voin katsoa vaikka A-laitaa ja mennä sinne ja ampua heitä tai sitten kuolla. Ja... Mennäänkö B-loille? Rogi tähän meidän MLG-taktikuun. Joo, mutta mä pidän XR2, koska on parempi kuten one bomba tällä hosta. Pinge on 16 ja 30. We got the bomb. B-pommilla mitä? Se on tossa eduglitches. Nice. Sain assisti. Hyvä. Toinenkin. Nice. 2 oli. Vittu troofi. Mistä nää käyttää troofeja? Se on Lähetä one vittu, lähtä. respas oikealla. Se on oikealla puolella respaa. Varmaan menee takaa, mä osun sen one burst. Ui jumalauta, mä one shot.
Pitäänkö B:lle? Nice. Yksi me sain. Se on Jees. vikas. Vittu Boostmanikin meinas kuolla, mulla on ollut Ebin triippi. Ebin puupala. Ebin puupa. That is just a piss off lobby. I could have done another match. 6-0 tämä. Sassun kurista, hullun kurista, vittu saatana. Mä menen B:llä. Kesso. Pläni on 5 eikä 7,5. Sä laitoit pläni väärin, endaa. Ei. Meemi sano. No ei se mitään väliä, ne tiedä siitä. Vittu. Ei ne lähde Oliko nyt. otto tää saatana... Paska. Oliko ottoi skythe? Ei saita. Se oikeesti vittu 5 min. Mä liivan ja ajoin, että sanotaan, että aika disconnected tai jotain. Joo. Sulje peli. Sä disconnectaat. Missä ei tossa tää? Onneksi Meemis näki. Kessu saa ikinä enempää on Call of Duty niinkö? Sali se pisti väärin Defu 5 ja Pläni 7,5 jolloin. Pläni 5, Defu 7. Oliks sulla ne väärin? Oli ja. Siis ei ollut värtepäin, mut mulla on molemmat set, mä Joka puolella. Kappalta. Joka puolta. Mitä mälliä? Sinne menis kytti, käkkosellä oli vittu. Avaa lobby. Ai joo. Noin, se open. Kuvat se pistelee viestiä. Noniin. Vai hengiä. Mitään jäätymisiin nyt, please. Ei. Vedet verisin, niin meni. Ne paino nuolinäppäintä liian monta kertaa eteenpäin. Be shitting with me. Are you fucking taking a piss, mate? I can't be asked. I'm just playing with you, man. You don't even know the fucking rules. They all. I've got to wait 2 more minutes when it's 55. Mä en B-pommi Mä takana. menen tonne laitaan vähän seikkailemaan. Minä mennään kaksoisseikkailulle. Menkää joku tonne vitun maunan sisään. Kulujahti, onko sulla metsästyslupaa Seppo? On, täällä on sorosajahti. Mä en näe mitään. 1 midis, 2 midis. Mä oon ihan paskan. Tai multikille. Mä iman tota taloa. Ei tullu multikille. 1 on ujen viikki. Ja on monta. Yksi. On 2 tyyppiä viikkejä. 1 oli respal Seppo. Mä katson, missä se on siellä? Ihan takana jossain täällä bunkkerilla. Jos on sieltä Nää perään. Ja respapu. Me vaan. Mä oon ennen ollut täällä vittu, tää on hullua. Meiks me B-pommille? Vai mitä mä katon? Mä katon nyt ihan se respaa vaan. Tuu missä mä oon. Periaatteessa. Mä katon flankkiin. On tosiaan se seikkailu vittu. Tuu varmaan ihan respo perällä, mä tarkistan. Nää kohta Respawn pussaa päällä. vittu kaikki Ei yhdessä. nää No sellaisia. Se on siinä vitu midissä. Mä vaan... B-pommin, ne pääsee B-pommille. Mä en ottaa. Tai yhdet täältä laidasta. Nice. Hyvä. Nice. Nice. Aina. Let's go. 2-0. Mä en ollut ennen ollut tuolla talossa, missä mä just äsken Vittu olin. saatana, siellä on se yksi oli vähän lihavampi sorso. Ihan sars. Oi vittu, mikä melta. Hosti. 30 seconds. Switching operation ready point. Rokki, tääks sama juttu, eiks te? Otan bomba. Joo, testataan. Estataan sekaan. Jii.
Vittu toivottavasti meihin. Ja saatetaan laittaa enemmän pelaajia. Kyllä se tulee kyllä vastaan nyt. Ei näy. Keskelläkin voi tulla sitten joku. Joo, se tuli viimekin kerran. Omasta Voidaan tulesta. katsoa, tukaa taaksepäin. Ei oo bunkerissa. Vittu ei mä tänne nurkat tässä. Ei oo. Makaa auton alla. Makaa auton alla. Se on tuo oikealla, se hyppää yli oikealla. Trofi auton alla. Hyppäs auton päälle. Ujumpe. Var. Vittu, älä blokkaa. Ojo. Mä sain yhden. Nice. Yks partsilla. Joo, se on partsi. Ai autot, vittu on autis. Silloin touch. Hyvä. Partsil vielä. Musta tuntuu, että tää respo on toinenkin, mä en tiedä. Mä meen vakit. On tullut sinne. Ei näy respo. Kyllähän mä istun tässä ylhäällä. Okei. Meidän ihan respan päädys meni. Se jäi sinne mun ruumin lähellä. Onks meitä Yksi on siellä perällä, yksi on siellä ihan perällä. Yksi on siellä perällä. Mennä peille. Miss? Näenkö maa? Lanaa. Missä perällä on joku? Meidän respan perällä. Yksi on ihan tuosta perällä. miettissä. Ei näe Mä mitään. menen nyt respaan. Joku heitti jotain paskaa taas vieressä. Psykoosi. Psykoosi meni midi. Se on kusetus. Se tulee midistä. Ei se sai, mutta mä sain sen vitu psykoosi katsoa. 2-2 pommi down. Jäänyt yksi jäljellä. Topis hyppää midi. Selkkä. Partsi meni partsiin. Siinä vasemmalla. Let's go. Näin vittu voidaan tuolla vasemmalla. Luksy. Näin parkalla keskuksella. Näin voidaan tuolla vasemmalla. Tässä kuuluu. Kun se hyppäs alas. Tossa näkyy varrella. Se vaan juoksee sairaankuvaan. Vittu tuli automaatille. Oisin turnannut toi ihan. Jaa. Sepä hassu. Mulla on sitten 5-0 muuten. Joo, se oli vähän paska säkä kyllä. Tois kyttä jo käytössä, mutta ei sitten. Ei väkis. Mä en sitten äsken ois halunnut. Mä menen bunkkeriin nyt. Katsos niipankaan. Mä en näe mitään täällä keskellä. Mä kattoo luolla. Tai eikö sä oot bunkkerissa? Niin, täällä A-alla on Keskellä 2. tulee Mä A. oon tuneis bunkkerissa, mä perännyt. Joo. Yrittää Toi ei vittu saa tulee liikaa sorsia. Seppo siellä perässä. Vittu miksi mä aasin. Mä osin yhden burstin siihen. Siinä on oikealla. Älä haasta. Ei mä tiedä sitä hakee, mut. Se on ei. Yksin talo, pikkutalo. Täällä on kusettajia helvetti. Helvettiä, tää on vaan vitusti sorsia. Aina. Vika kessu selkä. Ei ku kaksi, niitä on kaksi. Kors selkä. Niillä on 2 SMGt. Rokki me A selkää. Mä en tiedä mihin on päässyt. Ne voi olla tässäkin katto. Ja meidän respas. Nää pelaa vitu hitaasti. Niin. Lähti garage. Siinä portai. Mikä toi sulla? Ja meidän respan perä. Pääsin ylös. Oliks punainen päni? Kato ton auton takaa. Ei oo. Jep, hieno. Let's go. Jees. Saan vika. Anna mulle please. Ei tästä ei se saa edes. Joo, annata vaan. Mulla on leluauto. Hieno. Mä sais kyttää. Tän päällä. Ui pääsee. Koska tonne vittu puuhun. Nää on aika keijoi kyllä mun mielestä äijät. Onks tää 4-0? On. Oh. No niin, Katso vaan 2-0. näitä easy X. Meillä on hyökkäys, käytäkö mä auton? Rokki tässä meidän. Mullakin on auto. Käytät sä auton? Mä voin käydä. Käytät sinne bunkkeriin, mä voin laittaa minigunin päällä. Joo, Venä hetki. Kattokaa mun midia sitten. Ei On me kaukana puhu niin. mitään. Mä vaan chillan tässä. Näin nyt No partsi. niin, Rokki, mä menen sisään. Ota katso meidän selkää. Siinä on flatchiketti alla, mä vedin siihen hitmarkin. Ota se. Mä sain. Oli. Onks tosi rejack? Vittu mä säihin. Mä laitan auton täällä alla. Näkyyks? Sitten respas. Ja oikealla, sen muurin päällä oli äijä.
Vittu sä oot one. Alta tulee toinen. No. One Ja shot, mä Respas on. Mä osun siihen vähän. Mä chillan tässä. Keskellä B-pommi, tulee sinne, tulee sinne. Vittu se oli siinä. Saatana. Vittu mä en tiedä missä. On patsaalla one Meni shot A helvetti. sisään, meni A sisään. Kakkonen. Vittu se kessu vähän aikaisemmin, mä olisin kerran kääntää. Vittu mä tarvin AR. Patsal, näki. Se oli one shot mitä muskit. Mä oon sen selässä, mä saan sen. Saat. Jees, 2 fail. Välillä. On. Marki päällä silloin midissä silloin, kun se tappaa mut. Ei, se on ihan Ei auto. koko. Puski sinne missä mä kuolen. Se ampumaan. 5-0. Let's fucking go. Vittu mä oon kunnassi 2 paskaksi. One more round. Rotti Let's näetkö sä fucking kun mä go. oot kunnassi se yhden paskaksi? Joo. Kato mistä neimi on bro? Mihin vittu sä ammut? Hienoa Den. Hyvä rokki, vittu hienoa. 5-1. Mon. In this win. Mulla on skyfe. Väistäkää nyt. Meikä joku kattaa. Mä tarvin joku sorry, kattaa. Ei mitään tää. Mä tuun Esa alle. Tuu vaan vasta. Ei ajoitus. Bunkkeris on 1 ja laidas on toinen. Bunkkeris 1. Jes 2 vikaa. Mä katon meidän respot bunkkeri. Ei vittu oli tuolla kun perkelee. Bunkkeris 1. Bunkkeris 1 menee. Tai ihan siinä vasemmassa Nice, chilla. kulmassa sain. Täällä midis mulla on light machine gun. Tai tässä skyfe. Jes. Voi olla, että se kiertää kokonaan. Mä veikkaan kai se tuttu. Ei se midiskään tuu. Mä näen noit molempia puolia. Takaraos niitä on 1. Missä oot niin mä tuun sinne Hetki mä menen mun spottiin. Tai tähän spottiin. Täällä ylhäällä. Sä oot. Jes. Onks pommi bunkkerissa? Voi olla. Ei oo mä tietoa näen yhtään sitä. pommista. Se on B-pommi. Jep. Se pisti jonkun jutun päälle. Etti paska. ONR. Finish this. Varmaan se pysyy kossi. Bomb is armed. Ei 6-0. Charges defused. 6-0. On kyllä tän jälkeen ihan hyvät mahikset G-Finissä, kyllä. Joka on tiistaina. Joo. You made the entire Nice try, Markibi, nice try. Ai Lähellä. mitä Lähellä. tosi täys. Ai hakseikä. Hei, ai niin. Niin. Nää leftas siksi se loppu. Me ei oltu God Squad. Muistaakseni. Eiks niin? Me oltiin vaan huonoja. Meidän Oikein. piti vaan... Ihan susi paska. Meidän piti vaan voittaa normi GP se kappa. En ois oo reportannut vielä mitään. Mä lähetän Don't Try to Dispute. Ei vittu. Geijipojat. Vittu hyvin pelattu. Kaikki. En tiedä, minähän sen pelasin. Vittu. Nice try, Markibi, nice try. Mä kuulin, kun se pisti jotain paskaa siinä vitu vieressä. Sen takia mä... Varmaan se pysyy koosi varmaan. Jotain se heitti. Sen takia mä vaan boostas